nyt mä näytän sulle mun yhden lempitavoista käyttää soteroa äh, tekstin kääntämiseen ja sitten asioiden toisin sanoin sanomiseen. Mutta mikä on Zotero. Zotero on tämmöinen viitteidenhallinta, periaatteessa viitteidenhallintaohjelma, mutta joka käytännössä mä sanoisin, että nykyään se alkaa olla jo niinku akateemisen kirjoittamisen aloittamisen tukiohjelma. Eli jos sä teet opparia tai vaikka tekisit esseitäkin vielä opiskelijana, niin mä suosittelen ehdottomasti tutustua Soteroon ja ottaa se haltuun. Se on ilmainen appi äh, ohjelma, jonka sä voit laittaa sun tietokoneelle, toimii myös kännykästä. Ja idea on se, että sä laitat sinne kaiken sen lähdeaineiston, mitä sulla on. Äh, joko sä voit laittaa sinne ihan ne pdf sä voit laittaa sinne e e kirjoina niitä, sä voit kaapata sinne tavallaan kokonaisia nettisivuja, ja sitten sä voit, äh, mitä voi laittaa, ja, ja sitten sä voit laittaa vaan viitteitä, että tämmöinen tämmöinen äh, niin lähdeviite, että sä, jos on paperikirja, niin hän sitä paperikirjaa tonne, se skannaa, mutta sitten vaan kerrot, että on olemassa tämmöinen kirja, mitä mä nyt luen. Ja nyt päästään siihen Soteron kahteen, no periaatteessa kahteen mageimpaan juttuun, mutta ennen kaikkea siihen, että miten me saadaan niitä juttuja käännettyä täällä. Eli tämä sotero appi kirjasto näyttää täältä. Ja se idea on se, että mulla on, äh, mä voin avata täältä tupla klikkaamalla erilaisia tekstejä. Ja tuossa tossa on niin järjestetty kansioihin näitä eri tutkimuksia. Tässä on nyt vain sellaisia, mitkä mä oon etsinyt, mutta otan vaikka toi Original Dian Autoship in development script, Screen Idea. Eli mä tupla klikkasin tota PDF ja katso, nyt se on mulla täällä tällaisena tekstinä, jota mä voin lukea. Ja mä voin tehdä siitä alleviivauksia. Näin. Ja sitten alleviivaukset tulee tänne ja mä voin kommentoida sitten niitä alleviivauksia. Niin kuin mäkin olen tuolla noin tse jotain. Tässä kymppi, missä se on? Kymppi, se on samalta sivulta. Öö, on laittanut on vähän lukeminen kesken, mutta mä oon laittanut jotain mun omia kommentteja sinne. Okei, ei siinä vielä kaikki. Otetaan nyt täältä joku vähän pidempi pätkä. Mä itse asiassa etsin teolta, mä haluan nyt tehdä tuo Sivgiin juttu pieni hetki. Eli tässä on nyt semmoinen kohta, jonka mä haluan alleviivata tosta noin. Eli mä vedän tälle vaan tällä hiirellä ja boom, sit tulee tämmöinen juttu, mistä mä voin joko suoraan laittaa to note, jolloin se laittaa viereen, mutta mä laitankin nyt vaan ensiksi se alleviivauksena mulle tonne noin. Että se on sitten mulla tallessa myös, liittyy tähän näin. Ja nyt mitä mä teen, mä otan täältä se on laitettu tässä alleviivauksena, niin mä oon asettanut tänne sellaisen lisäosan kuin CE Notes. Ja mä pystyn kääntämään tämän mulle suomeksi. Otan tuolta Translate to Phoenix DPL. Ja dadaa, tässä se on käännettynä suomeksi mulle. Mahtavaa. Mutta ei siinä vielä kaikki. Mulla on toinen asennettu toinen, siis ce notesista mä oon laittanut myös niin, että se voi käyttää mulle sen chat GPT. mitä se chat GPT tekee, niin se tiivistää sen mulle englanniksi ja sitten tekee sieltä vielä suomenkielisen käännöksen. Eli katsotaanpas nyt, kohta menee, hetki kestää. Ja nyt sieltä tuli tämä. Eli nyt mä voisin laittaa nämä tästä lisään tonne notesiin, pieni hetki. Eli mä otan tuolta add to note. Ja sen ansiosta on mulla täällä yhtäkkiä koko tämä teksti, mikä tuossa oli, niin se on mulla tällaisessa notesissa. Ja katsotaan, mitkä noin noin käännösten erot. Eli tossa se on vain suomeksi soveltamalla. Tässä on suora käännös, on toi soveltamalla, bla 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 sitten kun se panee sen ö, tuota, tiivistään, niin sanoo käsikirjoitteessa käsikirjoittajissa no, Sairin ajatuksia, identiteet, niin kuin, se sanoo sen paljon tiiviimmin. Ää, koska tämähän on usein ongelmat. Miten mä sanon tämän toisin sanoin? Ja tälleen sä pystyt, niin kuin, ja sitten se pystyy vielä kääntämään sen sulle suomeksi. Mutta ei siinä vielä kaikki. Mä voin nyt ottaa tämän notesin, joka on nyt huom täällä Zoterossa. Niin menemään täällä Wordissä Zotero-tabiin. Ja ottamalla sieltä kohdan Add Note. Moi pitää valita, että millä viittaustyylillä mä haluaisin notesin addää. Ja sitten se on mulla täällä ensimmäisenä tarjolla, tämä Screen Idea Workgroup. Sitten mä painan vielä Enteri. Niin, tadaa! Se on mulla Wordissä koko tämä teksti. Ja kun täällä on nämä lähdeviitteet, niin mä voin tehdä näistä sitten itselleen lähdeluettelon. Eli tässä ei ole lähdeluettelo. Klikkaan tuolta ö, Add, Edit, Bibliografi ja tadaa! se on mulle notesina. Eli ehkä nyt alat ymmärtää, että miksi minä rakastan Soteroa ja on siellä silleen, että käyttäkää ihmiset Soteroa. Ja mä oon nyt eilen kuvannut äh, ihan uuden videon sinne mun mun opparikurssille, opinnäytettyä kurssille, jossa opetan Soteron käyttöä, missä mä näytän todella sille kädestä pitäen, että miten sä saat siihen Soteroon asennettua sen CE-notesin ja miten sä saat siihen sitten tai miten sä saat sen yhdistettyä siihen Deep l käännösohjelmaan ja chat GPT niin, että sä voit sitten samalla niin kuin mä näytin, niin kääntää niitä tekstejä ja sitten muokata niitä lyhyimmäksi. Mutta eikö se ole siistiä? Laita kommentti, jos on siisti <tai>, tai jos sulla on jotain kysymyksiä. Ja opparikurssi.fi, sieltä voi lukea lisää mun opinnäytettyjä kurssilla, jossa opetan näitäkin asioita.